No niin, tervetuloa tämän epätäydellisen täydellisen videon pariin. Aiheena siis täydellisyys, narkkari eli perfektionisti. Ja en voi sanoa itse olevani vielä täysin ex-perfektionisti, koska kyllä se on semmoinen osa, mitä saa nyt jonkun verran tässä itsestä työstää. Ja kaikista kauheinta perfektionismissahan on se, että se tappaa meidän luovuuden. Se syö meidän elämän ilosta suuren osan. Tulee iso lovi. Ja tämän seurauksena sehän vie meidät vääjäämättä nimenomaan sitten niihin ei-mukaviin tunteisiin, jotka on sitten pelkoja, häpeää, riittämättömyyttä ja you name it. Epäonnistumisen pelko, kamerakin putoo, mitä ikinä se kenenkin kohdalla on. Ja perfektionismihän ei välttämättä, se ei tule esille meistä joka osa-alueella elämässä. Eli mitä mä sanoisin? Se ei triggeröi sua esimerkiksi vaikka jos sä teet ruokaa. Saattaa olla, että ruoanlaitto on sulle arjen rutiini, se on helppoa, se on kivaa ja that's it. Tämmöiset asiat ei triggeröi sitä. Mutta kun me halutaan tehdä jotain sieltä aidosta itsestä käsin, me halutaan ilmaista itseä aidoimmillaan, me halutaan toteuttaa itsestä käsin asioita, niin silloin se lyö päälle. Ja mä tuossa aamulla kirjoittelin vähän eri sanoja tästä aiheesta itselleni ylös. Ja mä kirjoitin muun muassa näin, että kauheinta ei ole se epätäydellinen lopputulos. Kauheinta on se, että sä et aloita. Ja mä tiedän todellakin, mistä mä puhun, koska nyt mä vasta aloitan julkisesti puhumaan niistä asioista, jotka on mulle tärkeitä, mulle merkityksellisiä ja missä mä haluan ihmisiä auttaa eteenpäin. Ja ne nimenomaan liittyy nyt tunnejumeihin ja mä näen, että meidän kaikki tunnejumit, eli semmoiset, mitkä oikeasti pitää sua jumissa sun elämässä, on pitänyt jo kauan ja estää sua tekemästä niitä asioita, mitä sä oikeasti haluat tehdä. Ja mä näen nimenomaan, että nämä tulee lapsuudesta ja siksi mä tykkään hirveästi puhua meidän sisäisestä lapsesta, koska se on mun mielestä yksi kauneimmista, eheyttävistä ja se on se lähde, joka sen elämän ilon tuo, kun sieltä vapauttaa nimenomaan näitä tunnelukkoja, jumeja, vääriä uskomuksia, vääriä opittuja käyttäytymismalleja. Ja kun niitä pääsee kuorimaan ikään kuin sieltä sisäisen lapsen ympäriltä pois, tavallaan sä vapautat sen semmoisista tunnemoska-harsoista, jotta se todellinen sinä voi loistaa. Koska todellisuudessa sä oot täydellinen just sellaisena kuin sä oot nytten. Sä oot riittävä just noin kuin sä oot nytten. Ja siinä perfektionismin tunteen vallan alla kun on, eli kun se tunne sättii sua
se sanoo, että mun olisi pitänyt parempaan, ei tätä voi, tämä ei ole vielä hyvä, tämä ei ole riittävä, mun pitää tehdä uusi versio. Ja sit sä teet tätä ja sun koko ajan se kiukku ja turhautuminen ja pettymys alkaa nousee. Ja sit yleensä tää päättyy joko, mitä mä sanoisin, no, tämä voi päättyä vihan tunteisiin, tämä voi päättyä masentuneisiin tunteisiin, tämä voi myös päättyä suruun, koska sä saatat myös alkaa itkeä sitä ulos, että miksi en mä vieläkään pystynyt tähän. Ja koska mä oon itse kävellyt tätä matkaa, niin tää on siksi myös mulle kiehtova aihe, rakas aihe, ja siksi mä haluan auttaa muita siitä samasta tilanteesta eteenpäin. Eli laita mulle yksityisviestiä, jos tää resonoi sulle, jos sä oot kamppailu jo pidempään jonkun tunnejumin kanssa. Oli se sitten tätä perfektionismia, eli täydellisyyden tavoittelua, joka estää sua toteuttamasta itseään, joka estää sua elämästä sen näköistä elämää, mitä sä haluat. Koska me ei aina, mitä mä sanoisin, meidän on vaikea yksin työstää kaikkia asioita, koska vuorovaikutuksessa ja mentorin avulla, valmentajan, ihan miksikä ikinä haluaa kutsua, sparraaja, sä pääset paljon nopeammin sinne ytimeen ja vapauttamaan niitä asioita kuin yksin. Ja varsinkin nyt, jos sä tunnistat, että tää ei ole susta vapautunut, sä et tunne, että sä toimit sieltä sun aidosta osasta käsin. Ja sun elämän ilo virtaa ja ikään kuin sitä innostusta vaan pulppua lisää ja lisää ja lisää ja sä teet asioita. Vaan nimenomaan kun sä oot siinä päinvastaisessa tilanteessa. Eli että ne jumit, ne tunnejumit, ne fiilikset, ne pitää sua siellä juntturassa. Niin laita viestiä, niin katsotaan, miten mä autan sua eteenpäin. Ihanaa päivää. Moikka!